Ja nyt 3 jäljellä olevasta luistelijasta se pahin Asadan haastaja, nimittäin 15-vuotias Julia Lipnitskaja kyttää ennen tätä vapaa-ohjelmaa Asadaa vain 4 pisteen päässä 3. Ja tiedetään, että Lipnitskaja pystyy puhtaisiin ohjelmiin, on pystynyt moneen kertaan ja vaikeutta ja taituruutta tässä ohjelmassa riittää myös. Tuon vaikeuden ja taituruuden, eli nuo kolmoishypyt hän on oppinut jo lapsena. Kolmoisluts, kolmoistulppi varmoin ottein päättäväisin ilmeen etenevältä Julia Lipnitskajalta. Kaksoisakselin jälkeinen tulppi jää löysäksi, kaksoiseksi myös toinen. Siinä pieni helpotus ohjelman alkupuolelle. Tempoinen eteneminen kolmoisflippiin, josta hyvässä vauhdissa edelleen tullaan toiseen kaksoisakseliin, jonka jälkihyppy on kolmoistulppi. Hyvin varmoin ottein Lipnitskaja kovassa liuussa etenee elementistä toiseen. Kolmoissalkkov. Hieman hosuen. Ja ritti. Lutsi. Hieman kiirehtien Lipnitskaja etenee elementistä toiseen ja tulee tuollainen lievästi hosuva kokonaisvaikutelma, vaikka nämä akrobaattiset osat ovat päätä huimaavia, mutta touhukasta on meno. Tuohon Alasekond-piruettiin, joka on Lipnitskajan tavaramerkki. Itse asiassa se on tuommoinen jo akrobaattinen piruetti, ei se enää ole edes Alasekond. Päättää tämän vapaa-ohjelmansa
Vähemmän on enemmän voisi olla ehkä hyvä vinkki Lipnitskajalle, enkä tarkoita, että tätä teknistä osaamista pitäisi missään nimessä vähentää. Se on kunnossa, se tiedetään, mutta hosumista, hätäilyä, tässä ei Julia Lipnitskajalle jää aikaa kyllä liukua, nauttia, ottaa yleisöä, antaa tulkinnalle tilaa, vaan menoa ja meininkiä riittää alusta loppuun saakka. Vähän niin kuin lukisi kirjaa ilman pilkkuja ja pisteitä. Eli kyllähän ne pilkut ja pisteet on tarkoitettu juuri siksi, että ajatus virtaa myös välissä. Ja tässä tapauksessa katsojan ajatus ja oman ilmaisun syntyminen hän vaatii niitä pisteitä ja pilkkuja, jotta sieltä voi havaita sitä tunnetilaa ja ilmaisua myös välistä. Tässä on vaikea löytää sitä. Toki ohjelman ja tämän koreografian teema on surullinen ja se on tietenkin tarinan ehkä tarkoituskin, että tässä edetään aika näin, miten sanoisin, kasvot peruslukemilla tai surullisina jopa. Mutta toisaalta taitoluisteluesitys on sellainen, että sen pitäisi tavoittaa kaikki ne aspektit, joita arvioinnissa otetaan huomioon. Ja jos jää tuollainen konemainen vaikutelma suorituksesta, niin se ei ole se, mitä tavoitellaan tietenkään. Toki Lipnitskaja on nuori ja kokematon ja hänen mahdollisuutensa nousta Costnerin tai Suzukin tasolle, Asadan tasolle ilmaisullisesti eivät ole vielä, se ei ole mahdollista, joten annetaan hänelle aikaa. Ja ehkä tässä loppukaudessa olympialaisista eteenpäin on tullut esille myös se, että Lipnitskaja on luistelija siinä, missä muutkin. Pieniä virheitä on näihin ohjelmiin mahtunut. Jos ne aikaisemmin olivat aivan täydellisiä teknisiltä puoleltaan, niin tänäänkin tuo yksi Salkov lipsahtaa jäänpintaan ja yksi helpotus sinne alkuohjelmaan, jonka hän toki paikkaa loistavasti sitten iskemällä kaksoisakselin perään kolmoistulpin. 132,96 ovat pisteet ja tämä tarkoittaa sitä, että Lipnitskaja kyllä kiilaa Karolina Costnerin ohi tässä kilpailussa. Kyllä, 65 teknisistä ja osa-alueet jäävät alle 70, niin kuin pitääkin jäädä. Ei tämä ollut Costnerin tasoa niiltä osin, mutta tämä tekniikka riittää nyt edellä hapuilleen Costnerin ohittamiseen.